Kouvolan aikuiskoulutussäätiö on perustettu 70-luvun alussa, silloin kun Suomea kohtasi valtava työttömyys. Eli nykypäivänä me ollaan edelleen meidän juurilla työvoimakoulutuksessa, mutta tehdään laajasti muutakin aikuiskoulutusta ja ollaan tässä uusiuduttu vuosien myötä. Joo, me ollaan hiljattain vaihdettu meidän pankkia. Meillähän on toki muutamia muitakin pankkeja, mutta meidän pääpankki on nykyään oma SP. Ja se johtuu siitä, että me koettiin, että me saatiin semmoista meille sopivaa asiakaslähtöistä palvelua ja meidän palvelutarpeita kuunneltiin. Meillä on aika paljon kaikenlaisia asioita, mitä pankin kanssa hoidetaan yhteistyössä. Ja niiden osalta niin voisin sanoa, että oma säästöpankki on ottanut asiat todella hyvin hoitaakseen ja on kyennyt palvelemaan meitä sellaisella asiantuntijuuden tasolla kuin mitä ollaan tarvittu. Ja nyt kun tästä vaihdosta on muutama kuukausi aikaa, niin voidaan sanoa, että ollaan todella tyytyväisiä tähän tehtyyn päätökseen, että asiat on toiminut vähintäänkin niin hyvin kuin luvattiin, että ne voi toimia ja tämä siirto tapahtui todella nopeasti ja kivuttomasti meidän kannalta. Ja mikä parasta, niin meillä on oma säästöpankissa henkilö, joka hoitaa meidän asioita ja tuntee meidän asiat. Ja se aina sitten helpottaa ja nopeuttaa tietenkin sitä asiointia. No, oma säästöpankin kanssa asioiden hoitaminen on sillä tavalla mukavaa, että on tullut sellainen olo, että me olemme heille tärkeä asiakas. Ja he ovat nähneet sen niin kuin myös sen työn meidän kannalta, että ei olla vain yksi asiakas muiden joukossa.